Brabantia New Icon Poljin roska-astia on saatavilla monessa kaunissa värissä ja koossa. Tämä 5 litran Poljin roska-astia sopii erinomaisesti kylpyhuoneeseen, vessaan tai lastenhuoneeseen. Poljin on kevyt ja hajutiivis, kansi sulkeutuu hitaasti ja hiljaisesti. Perfect Fit Brabantia-pussit ovat värikoodattuja. Tarkista Brabantia roska-astian sisällä oleva värikoodi ja varmista, että käytössäsi on aina oikean kokoinen pussi. Käytä tässä roska-astiassa W-kokoisia Brabantian Perfect Fit-pusseja, joissa on kätevä sidontanauha. Pussit voidaan kiinnittää niin, etteivät ne ole näkyvissä. Irrotettava muovinen sisäastia on helppo puhdistaa. Liukumaton pohja pitää roska-astian erinomaisesti paikallaan ja estää lattiapintojen naarmuuntumisen. Tämän New Icon roska-astian tilavuus on 5 litraa. Sen halkaisija on 20,5 cm ja syvyys 27,2 cm. Kansi suljettuna roska-astian korkeus on 29,1 cm. Kansi avattuna 47,1 cm. New Icon Poljin roska-astia on saatavilla usean värisenä ja kokoisena. Se on suunniteltu jokapäiväiseen käyttöön ja sillä on Brabantian 10 vuoden takuu ja huolto.